tällainen vessanpytty sitten. Siellä on ne jätteet ja nyt mä päätän tää huuhdella tuosta palloventtiin avulla. Nyt ei ole sitä alipainepomppua, mutta kuitenkin korvausilmaventtiä löytyy, joka vähän antaa jonkunnäköistä painetta siihen. Mutta ei tässä mitään, huuhdellaan. Ja sinne meni. Niin kuin juurikin niissä alipaine vessanpytyissä se menee tuollaisella tehokkuudella. Ja vähän huuhteluvettä kans. Eihän ilman huuhteluvettäkään tässä pärjätä. Vähän se hitaasti se nyt tulee, mutta... No. Laitetaan tänne monsterivessanpyttyyn lisää vettä. Sitten jonkunnäköistä kakkaa. Jotain roskiakin voisi pistää, kun tää niitäkin imasee myös. Siellä ne on ne kakat tai jätteet kautta ulosteet. Ja nyt mä vedän tän vessan. Laitetaan vielä jotain ekstra valaistusta, kun nyt on sen verran hieno hetki. H-hetki. H-hetki tän vessanpytyn kanssa. Nyt lähtee. Kyllä se sen vaan imasee sinne. Ja tuolla, että se avautuu luota toi palloventtiin, mutta tämmönen. Tällainen vessapytty. Mulla nyt on tankki vähän täynnä jo. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä tähän. Ja en mä nyt sitä heti tyhjentänyt, sen verran tuolla on vähän välinnäköistä likaa, mutta hei hei!